Heinäkuu vuonna 1944. Valko-Venäjän maaperä ei ollut vielä ehtinyt vetää henkeä Bagration operaation jäljiltä, mutta Lvivin länsipuolelle kertyi jo uutta saksalaista panssarikalustoa. Kyse ei ollut mistään rippeistä, vaan tuoreista täydennyksistä. Armeijaryhmä Pohjois-Ukraina veti reservejään kohti valtatietä, ja tässä Galitsian metsäteillä liikkuvien teräskolonnien liikkeessä oli oma rautainen logiikkansa. Pitää käytävä hallussa, suojata sivusta ja hidastaa neuvostojoukkojen etenemistä länteen. Yliluutnantti Smirnov sai radiosanoman kello 6 aamulla. Viesti oli lyhyt. Tiellä kohti risteystä korkeusmerkin 47 kohdalla havaittu 3 yksikköä raskasta panssarikalustoa. Oletettavasti panttereita. Etenemissuunta itään. Arvioitu saapumisaika laskettu. Smirnov taittoi kartan ja pujotti sen karttalaukkuunsa. Volkov, vaunuihin. Ei muuta. Enempää ei tarvittu. Pantteri ei ole pelkkä tankki. Se on geometrinen ongelma. Sen 80 mm etupanssari on 55 asteen kulmassa. Pitkältä etäisyydeltä neuvostoliittolaisen 85 millisen tykin ammus ei yksinkertaisesti purru tuohon kulmaan. Ammus luiskahti, kimposi ja katosi maahan tai taivaalle. Saksalaiset tiesivät tämän. He rakensivat taktiikkansa etäisyyden varaan. Ammutaan ensin, kaukaa ja varmasti. Ihanteellisissa olosuhteissa pantteri oli edestäpäin lähes voittamaton. Mutta sota ei ole ihanteellista. Smirnov tiesi tämän myös. Siksi hän ei ajanut joukkuettaan suoraan hyökkäykseen. Metsä oli tiheää. Tie pureutui siihen kapeana aukkona, jossa 2 vaunua ei mahtunut ohittamaan toisiaan. Tien pientareet kasvoivat sankkaa pähkinäpensasta ja kauempana maasta muuttui lepikoksi ja soiseksi painanteeksi. Saksalaisilla ei ollut muuta reittiä. He tulisivat tietä pitkin suoraan ränniin. Smirnov arvioi tilanteen puolessa minuutissa, seisoessaan panssarilla karttaa tutkien. Volkov, sinun asemasi on oikealla puolella, tuossa pensaikossa. Tielle on 150 metriä. Täysi naamiointi. Älä hievahdakaan ennen käskyäni. Selvä. Ammut alustaan. Ensimmäinen laukaus kärjen telaketjuihin. Ei torniin, ei kylkeen. Telastoon. Volkov nyökkäsi kyselemättä turhia. T-34-85 oli neuvostoliittolaisen suunnittelukoulun tulos, joka ei tavoitellut täydellisyyttä, vaan riittävyyttä. V2 dieselmoottori, leveät telat, jotka takasivat etenemiskyvyn siellä, missä saksalaisvaunu jäi jumiin. Huollon helppous. Puolilukutaitoinen mekaanikko pystyi purkamaan ja kokoamaan osan kenttäolosuhteissa yhdessä yössä. Rakenne oli tehty korjattavaksi. Vaurioitunut vaunu kunnostettiin usein 100 metrin päässä tulilinjalta. Saksalaiset eivät pystyneet samaan. Pantteri vaati tehtaan, erikoistyökalut ja asiantuntijat. Täällä Galitsian metsissä niitä ei ollut. Smirnov valitsi asemapaikan omalle vaunulleen tien vasemmalta puolelta. Ei suoraan Volkovia vastapäätä, vaan kulmassa, hieman edempänä. Risti tuli. Kun kärkivaunu pysähtyisi, loput jäisivät molempien vaunujen tulialueelle samanaikaisesti. Ei peräkkäin, vaan samanaikaisesti. Se oli periaatteellinen kysymys. Ajajamekaanikko Kravchenko peruutti 3/4 pensaikkoon. Katkotut oksat peittivät panssarin. Tykinputki tuijotti tielle pähkinäpensaan aukosta. 3 metriä elävää naamiota. Tieltä katsottuna mikään ei paljastanut vaunua. Tulenavausetäisyys 300 metriä, Smirnov sanoi ampujalleen Petrenkolle. Kiintopisteenä oikean pientareen kuiva mänty. Kun kärki ohittaa sen, tuuta minun käskystäni. Selvä. Ammukset käsillä. 6 panssarigranaattia valmiina. Smirnov laskeutui torniin ja paiskasi luukun kiinni. Sisällä oli pimeää, haisi öljy ja metalli. Tällaisina hetkinä vaunu lakkaa olemasta pelkkä rautakasa ja muuttuu eläväksi olennoksi. Se hengittää, narskuu ja odottaa. He odottivat 40 minuuttia. Kukaan ei puhunut.
Saksalaiset etenivät ilman tiedustelua. Se oli heidän ensimmäinen virheensä. 3 Pantherin kolona liikkui metsätiellä voiman tuomalla varmuudella. Raskaita vaunuja, tehokkaita tykkejä ja toivo siitä, että neuvostojoukot tällä alueella oli jo lyöty tai hajotettu. He eivät odottaneet väijytystä. He odottivat avointa taistelua, jossa heidän pitkäputkiset tykkinsä voisivat toimia 1000 metrin päästä. Smirnov ei antanut heille sitä mahdollisuutta. Maa alkoi täristä kevyesti. Kuului ominainen jyrinä, raskaat dieselmoottorit, joiden sointi poikkesi neuvostovaunuista. Pantteri painoi 45 tonnia ja maa tunsi sen. Petrenko painoi kasvonsa tähtäimeen liikahtamatta. Kravtsenko piti moottorin kierrokset minimissä, juuri niin, ettei se sammunut. Oli hiljaista, lähes äänetöntä ulkopuolisen korvaan, mutta vaunun sisällä ääni painoi hermoja. Tähystysaukosta Smirnov näki tien aukon. Vielä oli tyhjää. Vain pölyä edessä, tuskin havaittava kellertävä pilvi puiden latvojen yllä. He tulivat. Vielä minuutti, ehkä vähemmän. Ja siinä se oli. Ensimmäinen hahmo. Pitkä tykinputki, ominainen viistotorni, leveät telapyörät. Pantteri. Smirnov hengitti tasaisesti. Se on tärkeää, hengittää tasaisesti. Kun hengitys kiihtyy, kädet alkavat täristä. Ja tärisevät kädet tarkoittavat täällä kuolemaa. Kärkivaunu ohitti kuivan mändyn. Smirnov odotti vielä 3 sekuntia. Tulta. Volkovin laukaus kajahti ensin. Ei sattumalta, vaan suunnitellusti. Hänen vaununsa oli hieman lähempänä kolonan kärkeä, joten hänen kuului aloittaa. 85-millinen panssarikranaatti iskeytyi kärkipantterin oikeaan telaketjuun alaviistosta. Telamatto katkesi ja telapyörä lensi irti. 45 tonnia saksalaista rautaa tempaisi rajusti oikealle. Vaunu kallistui, raapi kyljellään tienvarsiojaa ja pysähtyi niille sijoilleen. Ensimmäinen vaihe suoritettu. Nyt oli kyse sekunneista. Saksalaiset miehistöt olivat ammattilaisia ja reagoisivat nopeasti. Heillä oli noin 8–10 sekuntia aikaa ensimmäiseen vastalaukaukseen, jos toisen vaunun johtaja ei menettänyt malttiaan. Smirnov tiesi tämän ja laski jo sekunteja. Petrenko, toisen kylkeen, tulta. Toinen laukaus, Smirnovin vaunu. Ammus iskeytyi toisen Pantherin kylkeen juuri sillä hetkellä, kun sen johtaja oli vasta kääntämässä torniaan ensimmäisen laukauksen suuntaan. 45 millimetriä kylkipanssaria ei riittänyt mihinkään. Panssarikranaatti meni suoraan läpi. Saksalaisvaunun sisällä leimahti. Toinen Pantheri pysähtyi välittömästi. Moottori sammui ja torni jähmettyi puolittaiseen kääntöön. Moottoritilasta alkoi nousta savua. Ensin valkoista, sitten sakeaa ja mustaa. Jäljellä oli 3. Tässä kohtaa suunnitelma säröili ensimmäisen kerran. 3. Pantheri ei pysähtynyt. Sen johtaja teki oikean ratkaisun. Ei kääntymistä, ei maalin etsimistä, vaan välitön peruutusvaihde silmään. Vaunu perääntyi vauhtia kelaten ja vetäytyi takaisin tietä pitkin pois tulimotista. Älykäs miehistä, tai ainakin kokenut. Kravtsenko, eteenpäin, 10 metriä oikealle. Mekaanikko liikautti vaunua sanaankaan sanomatta. Pensaikko rouskui ja oksat lentelivät panssarilta. Asema oli paljastunut, mutta nyt sillä ei ollut enää väliä. Tärkeintä oli estää 3. pääsemästä tienmutkan taakse suojaan. Petrenko seurasi putkella. 3. Pantheri peruutti nopeasti, mutta tie mutkitteli ja mutkassa vaunu joutui väistämättä kääntämään peränsä esiin, haavoittuvimman kohtansa. Moottoritila, polttoainesäiliöt ja pakoputket olivat takana, missä panssari oli vain 45 millimetriä. Vähemmän kuin kyljessä. Seis! Kravtsenko polkaisi jarrut pohjaan. Tankki heilahti ja pysähtyi. Petrenko! Ampuja odotti. Saksalaisvaunu perääntyi ja perä oli jo kääntymässä kulmaan. Tuli se hetki, jolloin se osui suoralle tähtäyslinjalle ennen katoamistaan puiden taakse. Laukaus. Ammus iskeytyi perän vasempaan osaan. Pantteri hätkähti
ja perälevyn alta purkautui liekkejä. Vaunu jatkoi liikettään vielä 3 sekuntia inertian voimalla ja pysähtyi törmättyään tienvarsitolppaan. Moottori sammui, eikä torni enää liikkunut. 3 vaunua. Kaikki 3 poissa pelistä. Taistelu kesti alle 2 minuuttia. Smirnov ei tullut ulos vaunusta vielä 3 minuuttiin. Se ei ollut pelkkää varovaisuutta, vaan sääntö. Palava tankki voi räjähtää ampumatarvikkeiden detonaation vuoksi. Miehistöstä selviytyneet saattaisivat myös avata tulen käsiaseilla. Kiirettä ei ollut. Maalit olivat liikkumattomia. Hän kuunteli radiota. Volkov raportoi lyhyesti. Vaunu ehjä. Kulutus 2 granaattia. Tappioita. Ei. Smirnov avasi luukun ja nousi torniin. Tie oli savun peitossa. Sakean, rasvaisen savun, jossa tuntui palavan metallin ja kumin erityinen haju, jota ei voi sekoittaa mihinkään muuhun. 3 hahmoa erottui savussa. Ensimmäinen oli kallellaan ojassa, telaketju levällään tiellä kuin hylätty käärme. Toinen paloi tasaisesti ja järjestelmällisesti, aivan kuin niin kuuluisi ollakin. 3. oli törmännyt metsän reunaan ja sen perän alta löi pitkä tulenlieska. Smirnov laskeutui panssarilta ja käveli ensimmäisen pantterin luo pysähtyen 5 metrin päähän. Luukut olivat kiinni. Se saattoi tarkoittaa eri asioita. Joko miehistö ei ehtinyt tai ei pystynyt. Hän ei jäänyt katsomaan pitkään, vaan kääntyi Volkovia kohti, joka oli jo kömpinyt ulos vaunustaan ja käveli tietä pitkin tarkastaen samalla omaa panssariaan. Vaurioita, Smirnov kysyi. Vasen kylki naarmuilla 2 kohtaa, ei läpäisyä, sirpaleita kai. Volkov kosketti kylkeä kädellään ja katsoi sormiaan. Maalit lähtivät, metalli kesti. Alusta. Tarkastan. Volkov kyykistyi telojen viereen, tarkasti telapyörät ja kokeili ketjun kireyttä. Hän nousi ylös. Alusta kunnossa. Voidaan jatkaa. Smirnov nyökkäsi. Hän otti kypäräpuhelimen pois ja pyyhkäisi kämmenellä päätään. Ele ei kertonut helpotuksesta, se oli vain tapa. Taistelun jälkeen pää humisee jyrinästä ja kypärän riisuminen tuo pienen helpotuksen korvien paineeseen. Petrenko kiipesi tornista, istui panssarille ja otti esiin kenttäpullon. Hän joi pitkään ja metodisesti, kuten teki kaiken muukin. 3 granaattia meni, hän sanoi kenellekään erityisesti osoittamatta. Kuulin kyllä, Smirnov vastasi. Enempää ei puhuttu. Jossain 300 metrin päässä mutkan takana paloi toinen pantteri. Ammusvarasto ei räjähtänyt. Joko ammus ei osunut telineisiin tai palo eteni hitaasti. Kaikenlaista sattui. Smirnov palasi vaunulleen, kiipäsi panssarille, avasi luukun ja kurotti radiota. Berkut, täällä Sokol 2. Risteys korkeusmerkin 47 kohdalla. Kolonna tuhottu. 3 yksikköä raskasta panssarikalustoa. Tie on vapaa. Odotan ohjeita. Radiossa rätisi. Sitten kuului operaattorin ääni. Sokol 2. Viesti vastaanotettu. Pysykää asemissa. Odottakaa vahvistusta. Smirnov laski mikrofonin ja katsoi kelloaan. 6:43. Radiosanoman vastaanottamisesta taistelun päättymiseen oli kulunut 47 minuuttia. Niistä 40 minuuttia oli ollut odotusta. 7 minuuttia työtä. Sellaista on väijytyksen matematiikka. Odota. Tässä on pysähdyttävä. Sillä se, mitä juuri kuvattiin, oli taistelun loppunäytös. Mutta suunnitelman 3. osa on itse väijytyshetki. Odotus, ensimmäinen laukaus, sulkeutunut loukku. Edellisessä tekstissä osat 2 ja 3 sulautuivat yhteen. Jotta vältytään sekaannuksilta ja noudatetaan suunnitelmaa tiukasti, 3. osa kirjoitetaan niin kuin oli tarkoitettu. Väijytyksen anatomia, jännitys ja ensimmäinen isku, mutta uudesta näkökulmasta. Ampuja Petrenkon kautta, joka istuu tähtäimen ääressä ja laskee sekunteja. Petrenko oli katsonut tähtäimeen jo 20 minuuttia. Silmä ei irronnut okulaarista. Se ei ollut pelkkää kurinalaisuutta, vaan fysiologiaa.
Kun silmää pitää pitkään tähtäimellä, alkaa tuntua, että kuva elää omaa elämäänsä. Lehdet heiluvat, varjot liikkuvat ja aivot keksivät hahmoja sinne, missä niitä ei ole. Hän tiesi tämän, eikä siksi reagoinut varjoihin. Tornin sisällä oli ahdasta. Ampujan kyynärpää painoi tykin peräkappaletta. Oikealla puolella lataaja Gromov istui liikkumatta, käsi valmiina ensimmäisellä granaatilla. Hän ei puristanut sitä, vaan piti kiinni kuin työkalusta ennen työn aloitusta. Diesel kävi tyhjäkäynnillä. Se oli niin hiljainen, ettei ulkopuolelle kuulunut juuri mitään. Smirnov oli vaiti. Se oli hänen tapansa johtaa. Kun johtaja on hiljaa, kaikki menee suunnitelman mukaan. Hän alkoi puhua vasta, kun suunnitelma muuttui. Maa hätkähti. Petrenko tunsi sen ennen kuin kuuli. Tärinä välittyi vaunun rungon ja istuimen kautta käsiin, jotka lepäsivät sivusuuntauskoneiston käsipyörillä. Se oli kevyt, rytminen sysäys. Raskaita vaunuja. Vielä kaukana, mutta tulossa. Kuuluu, Gromov sanoi hiljaa. Kukaan ei vastannut. Jyrinä voimistui hitaasti. Pantteri. Maybach-moottori. 700 hevosvoimaa. Ominainen matala murina. Neuvostoliittolaiset panssarimiehet tunsivat tämän äänen vuonna 1944 ulkoa. Se tunnistettiin kuin sellaisen ihmisen ääni, jota pelätään. Petrenko ei pelännyt. Tai pelkäsi kyllä, mutta se ei estänyt työntekoa. Pelon ja paniikin ero on siinä, liikkuvatko kädet. Hänen kätensä liikkuivat tarkasti. Hän käänsi tähtäimen kiintopisteeseen, oikean pientareen kuivaan mäntyyn. Smirnov oli osoittanut sen nollapisteeksi. Kun kärki ohittaisi sen, tulisi käsky. Petrenko piti ristikon tarkasti tiellä, 10 metriä männyn jälkeen. Siinä, missä kolonnan kärki olisi Volkovin laukauksen hetkellä. Ensimmäinen hahmo ilmestyi mutkan takaa. Pitkä 75 mm tykinputki suujarrulla oli ominaisuus, jota ei voinut sekoittaa muuhun. Sitten näkyviin tuli viisto etupanssari ja leveät, limittäiset telapyörät. Pantteri. Se eteni hitaasti, ehkä 20 kilometriä tunnissa. Metsätie ei sallinut kovempaa vauhtia. Ensimmäisen perässä tuli toinen ja pienen välin päässä kolmas. 3 vaunua, aivan kuten radiosanomassa oli kerrottu. Petrenko hengitti tasaisesti. Uloshengitys, tauko, sisäänhengitys. Hitaasti. Hän oli harjoitellut tätä satoja kertoja ampumaharjoituksissa ja oikeissa taisteluissa. Hengitys hallitsee kättä, käsi hallitsee käsipyörää ja käsipyörä tähtäintä. Kärkipantteri ohitti kuivan männyn. Tauko. Tulta, Smirnov sanoi. Sana kuulosti kuulokkeissa enemmän toteamukselta kuin käskyltä. Se oli rauhallinen, ilman painotusta, kuin vahvistus sille, mikä oli jo tapahtumassa. Volkovin laukaus kajahti sekunnin murto-osaa aiemmin. Hänen vaununsa oli lähempänä kolonnan kärkeä ja se kuului suunnitelmaan. Petrenko kuuli panssarin läpi vaimean kalskeen, kun 85-millinen ammus iskeytyi kärjen alustaan. Sitten kuului metallin kirskuntaa ja massiivisen rungon isku ojaan. Petrenko ei enää katsonut kärkivaunua. Hän katsoi toista. Toinen pantteri alkoi ensimmäisen laukauksen hetkellä kääntää torniaan. Se oli vaisto, reaktio ääneen. Torni kääntyi vasemmalle, sinne mistä Volkov oli ampunut. Tämä liike paljasti oikean kyljen suoraan Petrenkon tähtäimeen. 45 millimetriä panssaria vastaan 85 millimetrin ammus. Siinä, Petrenko sanoi itselleen, ei ääneen, vain huulillaan, ja painoi laukaisinta. Laukaus, rekyyli, hylsy putosi koriin. Gromov kurotti jo seuraavaa granaattia. Liike oli hiottu ja viiveetön. Hän toimi sokkona katsomatta telineisiin. Ammus iskeytyi toiseen pantterin tarkasti kylkeen, tornin tasolle. Ei kimmoketta, vaan läpäisy. Petrenko näki tähtäimessä, kuinka reiästä purkautui terävä valkoinen liekki, joka muuttui oranssiksi. Vaunu pysähtyi silmän räpäyksessä ja torni jähmettyi puolittaiseen kääntöön. 7 sekuntia ensimmäisestä laukauksesta.
Kolmas pantteri liikkui vielä. Sen johtaja ei hätääntynyt, vaan peruutti heti yrittämättä kääntyä. Se oli ammattimainen ratkaisu. Poistua tulimutista peruuttamalla ja selvittää tilanne vasta sitten. Pantteri perääntyi nopeasti telojen pöllyttäessä tien hiekkaa. Kravchenko, eteenpäin 10 metriä, oikealle, Smirnov käski tasaisella äänellä. Vaunu liikahti, pensaikko rouskui ja oksat lentelivät panssarilta. Naamiointi katosi sekunnissa. Asema oli paljastunut, mutta sillä ei ollut enää väliä. Kolmas pantteri peruutti kohti mutkaa ja katoaisi pian tulialueelta. Petrenko seurasi putkella perässä. Kulma muuttui vaunun loitontuessa ja tien kaartuessa oikealle. Mutkassa perä tulisi suoraan tähtäyslinjalle. Se oli lyhyt hetki, vain 3-4 sekuntia, jolloin laukaus oli mahdollinen. Seis. Tankki pysähtyi. Petrenko pidätti hengitystään. Pantteri oli tulossa mutkaan ja sen perä kääntyi suoraksi. Perälevyn vasen osa, moottoritila, pakoputket ja polttoainesäiliöt ohuen panssarin takana. Laukaus. Ammus iskeytyi perän vasempaan osaan. Pantteri hätkähti, mutta ei pysähtynyt heti. Se kulki vielä 3 metriä inertian voimalla ja pysähtyi nokka pientareeseen. Perälevyn alta löivät liekit ja moottori sammui. Petrenko irrotti silmänsä tähtäimestä ja räpäytti niitä. Se oli siinä. 3 granaattia, hän sanoi hiljaa. Ei raporttina, vaan ääneen itselleen muistiin. Gromov oli hiljaa. Hän piteli käsissään 4. granaattia, jota ei koskaan tarvittu, ja laski sen varovasti takaisin telineeseen, napsauttaen lukituksen kiinni. Ulkona oli savua ja palavan kumin käryä. Palaneen ruudin haju tunkeutui jopa suljettujen luukkujen läpi. Tankissa haisee aina laukausten jälkeen, mutta nyt haju tuli myös ulkoa, sakeana ja raskaana. Petrenko otti hansikkaan pois ja katsoi kättään. Sormet eivät täriseet. Se oli hyvä merkki. Katsotaanpa, mitä tapahtui. Ilman turhia sanoja. Pantteri oli kone, joka oli luotu voittamaan tietyssä tilanteessa. Avoimessa maastossa, pitkällä etäisyydellä ja ensimmäisellä laukauksella. Jos saksalaisvaunu ampui ensin 800 metristä tai kauempaa, se voitti lähes aina. Pitkäputkinen 75 mm tykki ja lähes 1000 metrin sekuntinopeudella lähtevä ammus lävistivät neuvostopanssarin kilometrin päästä. Mutta tällä koneella oli akilleen kantapäänsä. Useitakin. Smirnov rakensi koko suunnitelmansa niiden varaan. Pantterin kylkipanssari oli 45 mm paksu, pystysuora ja ilman kallistusta. Neuvostoliittolaisen tykin 85 millinen lävisti sen 300 metristä vaivatta. Ammus meni läpi kuin naula vanerista. Kaikki tiesivät tämän, myös saksalaiset. Juuri siksi Pantteri pyrki välttämään kylkensä paljastamista. Smirnov vei siltä tuon valinnan mahdollisuuden. Suunnitelma oli tylyydessään yksinkertainen. Ensimmäinen vaunu ampuu kärkivaunun alustaan. Liikkumaton vaunu alkaa kääntää torniaan laukauksen suuntaan. Se on vaisto ja normaalioloissa oikea taktinen ratkaisu. Mutta tornin kääntäminen rungon pysyessä paikallaan tarkoittaa, että rungon kylki jää suojaamatta. Sillä hetkellä toinen vaunu, joka seisoo kulmassa, iskee paljastuneeseen kylkeen. Syy, toiminta, seuraus. Näin kävi toiselle Pantterille. Torni kääntyi vasemmalle kohti Volkovia ja kylki paljastui kohti Petrenkoa. Ammus iskeytyi kylkeen taistelutilan kohdalle. Saksalaisvaunun sisällä oli tuolla hetkellä 5 miestä. Petrenko ei ajatellut sitä painaessaan laukaisinta. Sen ajatteleminen tarkoittaa viivyttelyä, ja viivyttely tarkoittaa ohiampumista. Ohiampuminen taas tarkoittaa, että viholliselle annetaan aikaa vastata. Hän painoi, ammus lähti, ja fysiikka teki tehtävänsä. Panssarigranaatti ei vain mene metallin läpi, se luo jälkeensä hehkuvan pilven panssarisirpaleita. Sirpaleet lentävät taistelutilassa nopeudella, joka ylittää moninkertaisesti luodin nopeuden, eivätkä ne jätä mahdollisuuksia. Sitten tulee polttoaine ja lopulta ampumatarvikkeet, jos kuumuus yltää niihin asti.
Toinen pantteri paloi nopeasti. Kolmas perääntyi. Se oli älykäs liike ja ainoa oikea tuossa tilanteessa. Sen johtaja ei menettänyt malttiaan, vaan arvioi tilanteen sekunneissa. 2 tulilähdettä molemmilla sivuilla. Tulimotti. Ainoa ulospääsy oli taaksepäin niin kauan kuin tie oli suora. Hän melkein pääsi pois. Petrenko sai perän kiinni mutkassa. 3 sekunnin ikkuna riitti. Ammus perälevyyn sinne, missä moottori on. Maybahin moottori otti iskun vastaan, polttoainelinja katkesi ja polttoaine ryöppysi hehkuville osille. Vaunu pysähtyi ja syttyi palamaan. Se ei räjähtänyt heti, vaan syttyi järjestelmällisesti ja vääjäämättä. Tämä on tärkeä ero. Ampumatarvikkeiden räjähdys on välitön katastrofi, mutta tulipalo moottoritilassa antaa aikaa. Muutaman minuutin, joskus enemmän. Aikaa, jonka miehistö tarvitsee päästäkseen ulos. Pääsivätkö he? Sitä Smirnov ei tiennyt. Hänen tehtävänsä oli toinen. Hän nousi tornista 8 minuuttia taistelun päättymisen jälkeen. Hän piti tauon ohjesäännön mukaisesti, sillä palava tankki on epävakaa. Ammusten detonaatio voi tapahtua minuutin tai 20 päästä. Tie oli savun peitossa. Haju oli sekoitus palavaa kumia ja metallia. Smirnov oli jo kauan sitten lakannut nimeämästä tiettyjä hajuja. Volkov tuli jalkaisin. Hän tarkasti vaununsa kylkeä ja veti sormellaan pitkin panssarin naarmuja. Sirpaleita, Smirnov kysyi. Siltä näyttää. 2 jälkeä, eivät syviä. Mistä tulivat? Kun kärki meni ojaan, varmaan sen omasta telasta, pyörät lentelivät. Smirnov nyökkäsi. Selitys oli riittävä. Yksityiskohtia, jotka eivät muuttaneet kokonaiskuvaa, ei tarvinnut puida. Petrenko, hän huusi. Ampuja istui vaununsa panssarilla ja poltti tupakkaa. 3 granaattia, Petrenko toisti. Ei kerskaillen, vaan todeten. Kuulin kyllä, Smirnov sanoi. Hän käveli kolonnan vartta. 3 vaunua. Ensimmäinen ojassa, telaketju levällään tiellä ja luukut kiinni. Toinen palaa tasaisesti ja kyljen reiästä nousee savua. Torni on jähmettynyt puolittaiseen kääntöön kuin jäätyneenä. 3 on pientareella ja sen perästä nouseva tuli on jo hiipumassa. Hän pysähtyi toisen vaunun kohdalle. Reikä kyljessä hieman telapyörien yläpuolella oli tasainen ympyrä rosoisilla reunoilla. Ammus oli mennyt suoraan läpi. Ulostuloaukko toisella puolella oli suurempi ja epäsäännöllinen. 45 millimetriä paksu panssari näytti aivan peltipurkilta. Smirnov ei viipynyt, vaan palasi vaunulleen. Gromov oli jo kömpinyt ulos ja oikoi selkäänsä. Tornissa lataaja joutuu työskentelemään kyyryssä ja selkäränkä vaatii osansa taistelun jälkeen. Hän katsoi 3 palavaa vaunua vaiti. Puhdasta, hän sanoi viimein. Se oli tyhjentävä arvio. Smirnov kiipesi panssarille ja kurotti radiota. Berkut, täällä Sokol 2. Risteys korkeusmerkin 47 kohdalla. Kolonna tuhottu. 3 yksikköä. Ei tappioita. Tie on vapaa. Radiossa rätisi. Sitten kuului ääni. Sokol 2. Viesti vastaanotettu. Pysykää asemissa. Odottakaa vahvistusta. Selvä. Odotan. Smirnov laski mikrofonin ja otti kypäräpuhelimen pois. Hän katsoi kelloaan. 6:43. Ensimmäisestä laukauksesta raporttiin oli kulunut 11 minuuttia. 3 pantteria. 11 minuuttia. 2 vaunua. 3 laukausta Petrenkon vaunusta, 2 Volkovin vaunusta. Yhteensä 5 laukausta. Sellaista on onnistuneen väijytyksen matematiikka. Vihollinen saa iskun ennen kuin se ehtii tajuta, mistä se tuli. Panssaroinnin ja tykin ylivoima menettää merkityksensä, kun etäisyys on 300 metriä 800 sijaan. Kun kylki on tarjolla eikä suojattu. Kun aloite on sillä, joka ampuu ensin. Ei sillä, jolla on paksumpi teräs. Volkov istuutui viereen panssarille. Otti esiin kenttäpullon ja ojensi sitä Smirnoville. Tämä pulisti päätään. Miten menee? Volkov kysyi. Ihan hyvin.
Kolmas pääsi melkein karkuun. Melkein ei lasketa, Smirnov sanoi. Volkov laittoi pullon pois ja katsoi tielle. Savu laskeutui hitaasti. Metsässä vallitsi se erityinen hiljaisuus, joka seuraa jyrinää. Ei aito hiljaisuus, vaan sen jäljitelmä. Korvat eivät olleet vielä palautuneet. Linnut eivät olleet palanneet. Metsä pidätti vielä hengitystään. Sitten jossain kaukana latvustossa lääkäisi närhi. Sota jatkui. Närhi vaikeni. Smirnov huomasi sen. Ei siksi, että se olisi ollut tärkeää, vaan siksi, että aivot rekisteröivät taistelun jälkeen kaiken mahdollisen, kun adrenaliini ei ole vielä laskenut. Lintu rääkäisi. Lintu vaikeni. Se tarkoitti, että metsässä oli jokin muuttunut. Hän nosti päätään. Luoteesta, sieltä mistä kolonna oli tullut, nousi taas pölyä. Tuskin havaittavasti. Ohutta, kellertävää hienoa pölyä kaukana latvustojen yllä. Mutta siellä sitä oli. Volkov. Näin, kersantti vastasi. Hänkin katsoi sinne. Pöly saattoi tarkoittaa mitä tahansa. Jalkaväkeä marssilla, kuorma-autoja, toista panssarikolonnaa. Tai sitten tuuli vain nostatti tiepölyä sieltä, missä 3 tuhottua pantteria juuri makasivat. Saattoi. Mutta Smirnovilla ei ollut tapana laskea parhaan vaihtoehdon varaan. Vaunuihin. Miehistöt nousivat sisään ilman komentoa. He kuulis sen äänenpainosta. Se riitti. Luukut pamahtivat kiinni. Dieselit käynnistyivät ensimmäisellä pyöräytyksellä, lämpiminä, valmiina. Smirnov antoi käskyn perääntyä tietä pitkin, noin 150 metriä mutkan taakse, missä pensaikko oli tiheämpää. Uusiin asemiin. Ei niihin, jotka vihollinen jo tiesi, jos siellä pölyn takana oli joku, ja jos 3. pantterista selvinneet olivat ehtineet ottaa yhteyden. Selviytyneet. Hän ei tiennyt, oliko heitä. 3. vaunu paloi, mutta hitaasti, moottoritilan kautta, ei taistelutilasta. Luukut saattoivat aueta. Miehistö saattoi paeta metsään. Se muutti tilanteen. Jos 3. vaunun saksalainen johtaja oli ottanut yhteyden ja ehtinyt ilmoittaa väijytyksen koordinaatit, 20 tai 30 minuutin kuluttua täällä voisi olla tykistä keskitys, tai ilmavoimat, tai toinen kolonna jo valmiina taisteluun. Smirnov otti tämän työhypoteesiksi. Ei varmana tietona, vaan oletuksena. Sen mukaan oli toimittava. Vaunut vetäytyivät mutkan taakse. Uusi asema oli huonompi kuin edellinen. Näkyvyys oli rajallisempi, mutta suoja parempi. Tiheää kuusikkoa tien molemmin puolin, matalat oksat melkein koskettivat tornia. Pöly horisontissa ei tihentynyt. Se leijui paikallaan ja laskeutui vähitellen. 5 minuuttia. 10. Ei mitään. Smirnov hengitti ulos. Hitaasti. Kerran. Volkov, mene tielle. Tarkasta 3. vaunu. Luukut. Selvä. Volkov lähti jalan ja palasi 4 minuutin kuluttua. Ajajan luukkuun auki, johtajan myös. Jälkiä pientareella. Menivät metsään, pohjoiseen. Smirnov nyökkäsi. Pakenivat. Siis elossa. Siis radio saattoi toimia. Siis hänellä oli vähemmän aikaa kuin hän oli laskenut. Hän otti mikrofonin. Berkut, täällä Haukka 2. Vihollisen miehistä ja poistunut vaunuista. Menneet pohjoiseen. Mahdollinen tulenjohto koordinaatteihimme. Pyydän vahvistusta käskylle ja lupaa vaihtaa asemaa. Tauko. Rahinaa eetterissä. Haukka 2. Vahvistetaan. Vaihtakaa asemaa. Liikkukaa itään hiekkatietä pitkin. Ajakaa pisteeseen 51. Siellä kohtaatte Gromovin jalkaväen. Pitäkää risteystä silmällä vielä 20 minuuttia. Siirtykää sitten. Selvä. 20 minuuttia. 20 minuuttia on pitkä aika, kun vihollinen tietää, missä olet. Ja lyhyt aika, kun pitää estää seuraavaa kolonnaa pääsemästä risteykseen. Smirnov hyväksyi sen tosiasiana. Hän asetti Kravchenkon tähystäjäksi. Ajaja kiipäsi ulos luukusta, asettui panssarille ja tarkkaili kiikarilla luoteeseen.
Tehtävä oli yksinkertainen. Ilmoittaa, jos pöly nousee uudelleen. Tai jos kuuluu ääntä. Petrenko tarkasti vaunun sisällä tähtäintä, pyyhki linssejä, tarkisti vaaka- ja pystysuuntaiset käsipyörät. Jokaisen taistelun jälkeen se oli välttämätöntä. Optiikka saattoi tärähtää paikoiltaan tärinästä ja tykin rekyylistä. 1 asteen virhe 300 metrissä tarkoitti 1,5 metrin ohiheittoa. 1,5 metriä oli ero läpäisyn ja kimmokkeen välillä. Gromov siirteli ammuksia telineissä. Laski niitä puoliääneen itsekseen. Panssarikranaatteja oli jäljellä 11. Sirpalekranaatteja 8. Yhteensä 19 laukausta. 2 vaunulle mahdollista toista aaltoa vastaan. Vähän. Mutta enempää ei ollut. Johtaja, Kravtsenko huusi panssarilta. Mitä? Pölyä taas, mutta kauempana kuin aiemmin, eikä se tihene. Suunta. Luode, sama kuin ennen. Smirnov kiipesi ylös ja katsoi omalla kiikarillaan. Kravtsenko oli oikeassa. Pöly leijui kaukana, noin 3 tai 4 kilometrin päässä, eikä liikkunut heitä kohti. Kolonna, jos se siellä oli, kulki rinnakkain tai seisoi paikallaan. Ei heitä kohti. Vielä. Tule alas, hän sanoi Kravtsenkolle. Tähystys 3 minuutin välein, raportoi. Ajaja nyökkäsi ja kiipesi takaisin luukkuun. Hän oli vähäpuheinen. Niitä miehiä, jotka ymmärsivät, että turhat sanat vaunussa vain kuluttavat happea ja huomiota. Volkov tuli lähemmäs ja jäi seisomaan viereen. Luuletko, että niitä tulee lisää? En tiedä, Smirnov vastasi rehellisesti. Jos tulee, meillä on 19 ammusta 2 pekkaan. Tiedän. Ja asema on huonompi. Tiedän. Volkov oli hetken vaiti. Sitten. Väijytys ei toimi toista kertaa samassa paikassa. Ei toimikaan, Smirnov myönsi. Siksi emme jää odottamaan toista kertaa. Hän palasi radion ääreen. Raportoi tilanteen lyhyesti. Pölyä luoteessa, ei liikettä, tähystys jatkuu. Sai vahvistuksen. Pidettävä asema vielä 15 minuuttia. Siirryttävä sitten pisteeseen 51. 15 minuuttia. Petrenko sai tähtäimen tarkastuksen valmiiksi. Kiipesi ulos ja istuutui panssarille. Katsoi 3 palavaa hahmoa kauempana. Savu hälveni jo. Ensimmäinen pantteri ei juuri enää palanut, savutti vain. Toisessa oli vielä tuulta. 3 paloi loppuun hiljaa. Kauniita vaunuja ne olivat, hän sanoi. Smirnov katsoi häntä. Olivat, hän myönsi. Se ei ollut sääliä. Se oli insinöörin arvio. Vaunu oli todellakin monimutkainen, kallis ja loppuun asti mietitty. Maybach-moottori, vääntösauvajousitus, pitkäputkinen tykki. Saksalaiset olivat panostaneet siihen kaiken osaamisensa. Mutta taisteleminen sillä Galitsian metsissä, kapealla uralla, 2 pensaikkoon kätkeytynyttä sotkaa vastaan, se osoittautui mahdottomaksi. Ei siksi, että vaunu olisi ollut huono, vaan siksi, ettei sitä ollut luotu sellaiseen. Työkalu häviää aina, kun sitä käytetään väärässä tilanteessa. Pöly horisontissa laskeutui lopullisesti. Smirnov katsoi kelloaan. Lähtöön oli 8 minuuttia. Petrenko, sisään. Kravtsenko, käynnistä. Diesel hörähti heti. Vaunu heräsi henkiin. Se tärisi hienoisesti, tasaisesti, luotettavasti. Smirnov tunsi tämän äänen paremmin kuin oman hengityksensä. V2 diesel, 500 hevosvoimaa. Ei 700, kuten Pantherissa, mutta se riitti aina. He saapuivat pisteeseen 51, 22 minuutin kuluttua. Hiekkatietä mutkitteli Leppämetsän läpi. Ylitti 2 soisia painanteita. Kravtsenko ajoi niistä läpi vauhdilla, kierroksia laskematta. Leveät telat pitivät sielläkin, missä pyöräajoneuvot olisivat juuttuneet kiinni. Se oli taas yksi peruste sotkan puolesta, jota ei kirjoitettu taktisiin ohjeisiin, mutta jonka jokainen ajaja ymmärsi ensimmäisen kelirikon jälkeen. Gromovin jalkaväki, ei se sama Gromov kuin lataaja, vaan kaima,
oli risteyksessä. Noin 15 miestä, 2 panssarintorjuntakivääriä, granaatin heitin ryhmä putki purettuna. Luutnantti tuli vaunuja vastaan ja nosti kätensä. Smirnov avasi luukun. 3 pantteria pisteessä 47, hän sanoi ilman esittelyjä. Kaikki 3 poissa pelistä. 3. miehistä pakeni metsään pohjoiseen. Ovat aseistettuja, suunta on teidän lohkollanne. Luutnantti nyökkäsi, lyhyesti, asiallisesti. Kääntyi omiensa puoleen ja sanoi jotain. 2 miestä kivääreineen siirtyi heti metsän suuntaan. Onko tie risteykseen vapaa? Luutnantti kysyi. Vapaa on, mutta sillä savuaa. Ajakaa Pientareen kautta, jos on tarpeen. Selvä. Keskustelu kesti 40 sekuntia. Enempää ei tarvittu. Smirnov sulki luukun. Vaunut pysähtyivät lyhyelle tauolle. Moottorit saivat hengähtää, alusta tarkastettiin ja täydennettiin se mitä voitiin. Kravtsenko kömpi heti vaunun alle tarkastamaan telapyöriä ja telojen kireyttä suoisen osuuden jälkeen. Gromov avasi takapanssarin ja tarkisti varatelojen kiinnityksen. Petrenko istui panssarilla ja oli vaiti. Smirnov asettui viereen. Otti esiin kartan, levitti sen polvelleen ja suojasi sitä tuulelta. Päävoimiin oli 12 kilometriä linnuntietä. Tietä pitkin täydet 18, kiertotiet huomioiden. Tunnin ajo, ehkä vähemmän, jos tie kestää. Hän merkitsi lyijykynällä risteyksen pisteessä 47, merkkasi kellonajan ja kirjoitti lyhyesti 3P, tuh. Laittoi kartan pois. Johtaja, Kravtsenko huusi alhaalta. Mitä? Vasen takapyörä, halkeama kumireunuksessa. Ei kriittinen, mutta iltaan mennessä voi revetä. Smirnov laskeutui panssarilta, kyykistyi ja katsoi. Halkeama kunki poikittain kumireunuksessa. Ei vielä syvä, mutta Kravtsenko oli oikeassa. Illalla, 18 kilometrin hiekkatien jälkeen, se saattaisi revetä. Onko varalla? On 1, mutta vaihtoon menee vähintään 40 minuuttia. Smirnov suoristautui. 40 minuuttia oli paljon. Käsky oli lähteä välittömästi. Mennään näin. Jos repeää, pysähdytään ja vaihdetaan. Selvä. Kravtsenko ei väittänyt vastaan. Hän hyväksyi johtajan päätöksen tosiasiana. Se oli tehty riskit tiedostaen, joten ei ollut mitään keskusteltavaa. Volkovin vaunun luona Petrenko ja kersantin ajaja, sotamies Sazonov, seisoivat vierekkäin ja katsoivat kylkeä. Siellä, missä sirpaleet olivat raapineet maalia, metalli kiilsi tuoreen hopeisena. Syvyys, Petrenko kysyi. 3 millimetriä, ei enempää, Sazonov sanoi. Telapyörän reunus siihen osui, kuten johtaja sanoi. Näetkö, jälki on pyöreä, ei terävä. Kävi tuuri, Sazonov myönsi ilmeettömästi. Tuo sana tarkoitti täällä tiettyä asiaa. 3 millimetriä oli naarmu. 5 senttiä oikealle tai 10 millimetriä syvemmälle. Se olisi ollut kylkipanssarin läpäisy polttoainesäiliön kohdalta. Ero naarmun ja tulipalon välillä. Se oli sitä tuuria. Volkov tuli paikalle ja katsoi kylkeä. Ulospäin ei juuri näe mitään, hän sanoi. Tarkastuksessa aletaan saivarrella. Sanot, että osui pensaikkoon naamioitaessa, Petrenko vastasi. Niinhän siinä kävikin. Se oli totta. Osittain, mutta totta. Smirnov kokosi miehistöt lyhyesti. Ei riviin, he seisoivat vain vaunun vieressä. Lähtö 5 minuutin kuluttua. Volkov menee ensin, minä tulen perässä. Väli 50 metriä. Vauhti keskinkertainen, ei kaahata. Kravtsenko tarkkailee vasenta takapyörää, raportti 5 kilometrin välein. Kysyttävää. Se ei ollut kysymys, vaan toteamus. Kysyttävää ei ollut. Vaunuihin. Dieselit käynnistyivät samanaikaisesti. Volkovin vaunu lähti liikkeelle ensimmäisenä ja siirtyi tielle. Smirnov antoi 50 metriä etumatkaa ja lähti perään. Tie vei itään. Metsä molemmin puolin oli tiheää,
Aurinko paistoi latvustojen läpi vinoina kaistaleina. Se oli jo noussut, aamu oli puolivälissä. Heinäkuussa valostuu aikaisin, ja tämä taistelu oli ohi jo ennen kuin useimmat miehistöt muissa osastoissa olivat ehtineet saada aamiaistaan. Smirnov ei ajatellut sitä. Hän katsoi johtajan kuvun tähtäimen läpi edessä olevaa tietä ja Volkovin vaunun perää. Tasaista, ehjää, ilman reikiä. 5 kilometriä. Kravchenko raportoi. Pyörä kestää. 10 kilometriä. Taas raportti. Kestää. Halkeama ei ole laajentunut. 13 kilometrin kohdalla tie tuli ulos metsästä. Avointa peltoa. Kylä 3 kilometrin päässä oikealla. Kirkontorni ilman kupolia. Ammuttu alas aiemmin. Varmaan jo vuonna 1941 tai 1943. Täällä oli jo omia. Kylän luona seisoi kuorma-autoja, kenttäkeittiö savusi, tietä pitkin kulki jalkaväkeä länteen päin. Se oli oma armeija liikkeellä. Ei perääntymässä, vaan hyökkäämässä. Eron huomasi heti. Vauhdista, suunnasta, kasvojen ilmeistä. Volkov hidasti esikuntakuorma-auton kohdalla. Smirnov pysähtyi viereen. Kuorma-autosta tuli kapteeni, vieras mies pataljonan esikunnasta. Hän katsoi 2 nokeentunutta vaunua, joiden kyljistä maali oli kuoriutunut. Haukka 2. Kyllä, Smirnov sanoi. Raportti on saatu. Kapteeni katsoi karttaa käsissään. 3 yksikköä, pisteessä 47. Vahvistatteko? Vahvistan. 3 pantteria, kaikki liikuntakyvyttömiä, 2 palaa. 3. palo moottoritilassa, ammukset eivät räjähtäneet. Miehistöt. Osa pakeni metsään. Gromovin jalkaväki haravoi pohjoista lohkoa. Kapteeni nyökkäsi ja kirjoitti jotain muistikirjaan. Lyhyesti, ilman turhia sanoja, sukunimi, aika, koordinaatit, tulos. Tappiot. Ei ole. Kapteeni nosti katseensa. Katsoi Smirnovia, ei ihaillen, vaan ammattilaisen arviolla. Niin katsotaan hyvin tehtyä työtä. Hyvä, hän sanoi ja palasi kartan ääreen. Siinä oli koko keskustelu. Smirnov laskeutui panssarilta ja meni kenttäkeittiölle. Otti pakin kannen. Tee oli kuumaa, vahvaa ja makeaa. Sokeria ei ollut säästelty. Hän joi hitaasti, pitäen kannesta kiinni molemmin käsin. Volkov tuli viereen ja otti hänkin teetä. He seisoivat vaiti ja katsoivat länteen, sinne mistä olivat tulleet. Metsän yllä, kaukana, nousi 2 kohdasta pystysuoria savupatsaita. Mustia, rasvaisia. Ne näkyivät 10 kilometrin päähän. 3 pantteria. Ne palavat. Volkov hörppäsi teetä. Miten se sun pyöräs? Hän kysyi. Kravchenko sanoi, että päästään perille. Sitten päästään. Savu lännessä ei laskeutunut. Se nousi suoraan ylös tyynessä säässä, korkealle. Sellainen savu oli hyvä maamerkki omille ja huono uutinen niille, jotka tulivat tuhotun kolonan perässä. Smirnov joi teen loppuun ja laittoi kannen pois. Vaunuihin, hän sanoi. Meitä odotetaan. Kenttäkeittiö jäi taakse. Vaunut kulkivat itään, kohti päävoimia, ja vaunun sisällä kaikki palasi tuttuun rytmiin. Dieselin jylinä, rungon tärinä, öljyn ja kuuman metallin haju. Se rytmi oli melkein rauhoittava. Melkein, koska koskaan ei saanut herpaantua. Mutta keho tunsi rytmin ja jännitys laukesi hieman. Gromov otti esiin trasselit. Alkoi pyyhkiä tykin lukkoa. Järjestelmällisesti, kiirehtimättä, pyörivin liikkein. Jokaisen laukauksen jälkeen metalliin jäi karstaa, ja jos sitä ei poistanut, lukko alkoi jumittaa seuraavassa taistelussa. Pikku seikka, josta tuli ongelma kaikkein epäsopivimmalla hetkellä. 3 laukausta tänään, hän sanoi hiljaa, puhuen enemmän tykille kuin kenellekään tietylle henkilölle. Petrenko ei vastannut. Hän istui tähtäimen ääressä. Ei katsonut siihen, istui vain selkätornin panssaria vasten. Silmät olivat kiinni. Hän ei nukkunut.
Liikkuvassa vaunussa ei nukuta, tärinä ei salli sitä. Hän vain lepäsi. Kravchenko ajoi vaunua tasaisesti, valitsi parhaan uran ja kiersi syvimmät kuopat. Hän tunsi vasemman takapyörän, ei kuullut, vaan nimenomaan tunsi sen ohjausvipujen ja polkimien kautta kuin pulssin. Vielä se kesti. Smirnov katsoi johtajan kuvun läpi. Tie oli tyhjä. Omia ei näkynyt edessä, vain telojen jäljet pölyssä. Kolonna oli kulkenut tästä aiemmin, siis tie oli tiedusteltu, miinoja ei ollut. Tai ne oli jo raivattu. Joka tapauksessa Volkov ajoi ensimmäisenä, ja niin kauan kuin hänen vaununsa oli ehjä, saattoi ajaa perässä. Luottamus panssariosastoissa perustuu juuri tähän. 7 kilometrin kuluttua Kravchenko raportoi. Pyörä kestää, halkeama ei ole edennyt. Selvä, vielä 5 kilometriä, ja edessä näkyi kylä. Ei se, jossa oli kirkontorni, vaan toinen, pienempi, 30 taloa tien varrella, osa poltettu, osa ehjiä. Viimeisen talon luona seisoi 2 kuorma-autoa ja panssariauto. Katon yllä antenni, esikunta. Volkov hidasti. Smirnov otti yhteyden. Berkut, täällä Haukka 2. Lähestyn Malaja Krynitsaa. Näin esikuntanne. Haukka 2. Selvä. Ryhmittykää pohjoislaidalle. Huolto, ammustäydennys. Pysähdys 2 tuntia. 2 tuntia. Se oli odottamattoman paljon. Se tarkoitti, ettei seuraavaa tehtävää ollut vielä määritetty, tai että he odottivat muiden osastojen saapumista. Vaunut pysähtyivät suuren ladon varjoon, katoksen alle. Kravchenko sammutti moottorin. Hiljaisuus laskeutui heti, kuten aina pitkän ajon jälkeen. Korvat olivat tottuneet jyrinään ja kokivat nyt hiljaisuuden melkein fyysisenä, painostavana asiana. Gromov kömpi ensimmäisenä ulos ja venytteli. Selkäranka naksahti kovaa, helpottuneesti. Hengissä, hän sanoi itselleen. Se ei ollut huudahdus, vaan toteamus. Petrenko avasi luukun, kiipesi ulos ja istuutui panssarille. Otti kypäräpuhelimen pois. Hiukset olivat märät hiestä. Tornissa on kesällä kuuma ilman taisteluakin, ja ammunnan aikana lämpötila nousi niin korkeaksi, että hylsyt polttivat käsiä käsineiden läpi. Nälkä, hän ilmoitti. Sulla on aina nälkä taistelun jälkeen, Gromov sanoi. Aina. Hyvä merkki. Tarkoittaa, että olet elossa. Petrenko ei vastannut. Hyppäsi panssarilta ja lähti etsimään keittiötä. Smirnov laskeutui vaunusta viimeisenä. Kiersi vaunun kokonaan, hitaasti, ympäri. Katsoi panssaria, teloja, tykin putkea. Tämä oli ensimmäinen tilaisuus tarkastaa vaunu kunnolla, ei liikkeessä eikä tulen alla. Naamioinnista tulleet oksian naarmut, niitä ei laskettu. Pieni lommo vasemmassa kyljessä, telan yläpuolella. Mistä se oli tullut? Hän veti kämmenellään sitä pitkin. Metalli oli ehjä, vain hieman painunut sisään. Sirpale. Pieni, ei läpäissyt. Kävi tuuri, jos käytti sitä sanaa niin kuin Sasonov sitä käytti. Kravchenko makasi jo vaunun alla. Irrotti pyörää ja tarkasti halkeamaa. Viereen kyykistyi Volkov. Hänen vaununsa seisoi naapurikatoksen alla. Molemmat ajajat työskentelivät rinnakkain. Vaihdetaanko reunus? Kravchenko kysyi. Vaihdetaan, Smirnov sanoi. Missä varapyörä on? Takalaatikossa. 0,5 tunnin homma. Kravchenko kurotti varaosaa. Hän työskenteli hätäilemättä. Tunsi työkalut sormituntumalla. Jokainen liike oli hioutunut lukemattomissa toistoissa. Panssarivaunun ajaja ei ole vain kuljettaja. Hän on mies, joka osaa purkaa ja koota suurimman osan alustasta suoraan kentällä, vähillä työkaluilla ja säässä kuin säässä. Neuvostoliittolainen suunnittelukoulu asetti huolettavuuden ehdottomaksi vaatimukseksi. Ei käyttömukavuutta, vaan nimenomaan huolettavuuden. Jotta puolilukutaitoinen mekaanikko pystyisi korjaamaan vaunun 100 metrin päässä etulinjasta. Tämä ratkaisu maksoi saksalaisille enemmän kuin mikään tykki. Smirnov käveli esikuntaan. Talossa oli tupakan savua, karttoja pöydällä,
2 upseeria keskusteli puoliääneen merkintöjä täynnä olevan paperin äärellä. Majuri Selivanov, pataljoonan komentaja, Smirnov oli tuntenut hänet 3 kuukautta, nosti päätään. Smirnov, istu. Smirnov istui, otti kypäräpuhelimen päästään ja laski sen polvilleen. Kuulin raportin, Selivanov sanoi. 3 yksikköä, ilman tappioita. Pitää paikkansa. Miten toimitte? Suunnitelman mukaan. Volkov ampui ensin alustaan, minä toisen kylkeen, 3 saatiin mutkassa perään. 3. miehistä pääsi ulos. Luukut olivat auki, jäljet pohjoiseen. Gromovin jalkaväki hoitaa sitä lohkoa. Selivanov nyökkäsi, otti kynän ja merkitsi jotain karttaan. Volkovin kylkeen tuli naarmu. Sirpale alustasta, ei läpäisyä. Entä sulla? Telapyörä, vaihdetaan parhaillaan. Alusta on kunnossa. Ammukset. 13 panssarikranaattia, 8 sirpalekranaattia, yhteensä joukkueella. Selivanov kirjasi tiedot ylös. Täydennetään. Ammusauto tulee 40 minuutin kuluttua. Hän laski kynän pois, katsoi Smirnovia suoraan. Ei virallisesti, vaan sotilaana sotilasta. Puhdasta työtä, hän sanoi. Se ei ollut kehu tavallisessa mielessä. Se oli arvio työn laadusta. Niin sanotaan hyvin suoritetusta tehtävästä ilman turhia koristeita. Tilanne salli sen, Smirnov vastasi. Hän ei selittänyt enempää. Asema oli ollut hyvä. Vihollinen tuli ilman tiedustelua. Olosuhteet olivat väijytyksen puolella. Se ei vähentänyt tehdyn työn arvoa. Se oli vain rehellistä. Selivanov nyökkäsi hieman. Hyväksyi vastauksen. Levätkää. 2 tunnin kuluttua tulee uusi käsky. Smirnov nousi ja pani kypäräpuhelimen päähänsä. Selvä. Hän lähti esikunnasta. Petrenko istui talon seinustalla leipäpala ja muki kädessään. Ojensi mukia Smirnoville, kysymättä, ojensi vain. Smirnov otti sen ja hörppäsi. Tee oli jäähtynyt, mutta sillä ei ollut merkitystä. Hän istuutui ampujan viereen talon seinustalle. Aurinko oli jo korkealla. Aamu oli vaihtunut päiväksi. Jossain kaukana lännessä kumpajeli vaimeasti. Tykistöä, omaa tai vierasta, sitä ei voinut erottaa tältä etäisyydeltä. Sota jatkui. Se ei pysähtynyt hetkeksikään. Se vain siirtyi paikasta toiseen. Sillä aikaa kun he istuivat tässä, joivat jäähtynyttä teetä ja odottivat uutta käskyä, jossain muualla ammuttiin, vaunut paloivat ja jalkaväki otti asemia. Petrenko pureskeli leipää ja katsoi taivaalle. Mitä luulet? Kuinka kauan vielä? Hän kysyi. Smirnov tiesi, mitä hän tarkoitti. Sodan loppuunko? Niin. En tiedä, Smirnov sanoi rehellisesti. Mutta vähemmän kuin tähän asti. Petrenko nyökkäsi. Se oli riittävä vastaus. He istuivat vaiti vielä muutaman minuutin. Ladon takaa kuului metallista kalsketta. Kravtsenko vaihtoi pyörää. Rytmikäs, asiallinen ääni. Työ jatkui. Ammusauto tuli 45 minuutin kuluttua. Ei 40, kuten Selivanov oli luvannut, mutta se ei yllättänyt ketään. Sodassa aikataulut ovat suuntaviivoja, eivät sitoumuksia. Kuorma-auto Studebaker, amerikkalainen, Lend-Lease-apuna tullut, pysähtyi 2 panssarivaunun väliin. Lavalta alettiin ojentaa laatikoita. Gromov otti ne vastaan ja latoi tornin telineisiin. Panssarikranaatit erikseen, sirpalekranaatit omiin lokeroihinsa. Jokainen ammus omalla paikallaan. Taistelussa käden on löydettävä oikea ammustyyppi sokkona, pelkän sijainnin perusteella, tuhlaamatta sekuntiakaan katsomiseen. Se ei ole ohjesääntö. Se on eloonjäämisen ehto. Sasonov, Volkovin ajajamekaanikko, auttoi toiselta puolelta. He työskentelivät vaiti ja siirsivät laatikoita ketjussa. 15 panssarikranaattia ja 10 sirpalekranaattia jokaiseen vaunuun. Yhteensä 50 ammusta joukkueelle.
Täysi tuliannos oli jälleen koossa. Kravtsenko oli tähän mennessä saanut telapyörän kuntoon. Hän pyyhki kätensä trasseliin, kiersi vaunun ja tarkisti telaketjun kireyden. Hän läimäytti kämmenellään vaunun kylkeä, tyytyväisenä, lyhyesti. Valmis, hän sanoi Smirnoville. Polttoaine. Tankit täynnä. Tankattiin sillä aikaa, kun olitte esikunnassa. Smirnov nyökkäsi. Vaunu oli taisteluvalmis, se oli pääasia. Kaikki muu oli toissijaista. Hän palasi esikuntaan 40 minuuttia ennen pysähdysajan päättymistä. Ei siksi, että hänet olisi kutsuttu. Hän halusi vain nähdä kartan. Pöydällä lepäävä kartta oli muuttunut. Uusia merkintöjä, uusia nuolia. Selivanov seisoi sen äärellä 2 upseerin kanssa, puhui hiljaa ja kuljetti kynää kartalla. Smirnov jäi sivumalle häiritsemättä. Hän kuunteli. Hyökkäys eteni laajalla rintamalla. Ensimmäinen. Ukrainan rintama puski länteen. Tavoitteena oli Lviv ja useat kolonnat kurottivat kohti kaupunkia samanaikaisesti. Saksalaiset yrittivät pitää sivustansa ja siirsivät reservejä metsäteitä pitkin, sillä neuvostotykistö piti jo pääteitä tulen alla. Pisteen 47 luona tuhotut 3 pantteria olivat olleet juuri tällaista reserviä, matkalla nopeasti metsätietä pitkin tukkimaan aukkoa risteyksen alueella. Eivät päässeet perille. Kyse ei ollut vain tuhotusta romuraudasta. Se oli suljettu aukko neuvostojoukkojen puolella ja avoin aukko saksalaisten puolella. Selivanov kääntyi Smirnovin puoleen. Katsohan tänne. Hän osoitti kynällä pistettä Lvivin itäpuolella. Tässä omat polkevat paikallaan. Saksalaiset pitävät kukkulaa hallussaan tykistön tuella. Tarvitaan panssariosasto sivusta kiertoon. Menet osana ryhmää. Mukana on 4 muuta T-34 ja jalkaväkikomppania kuorma-autoilla. Lähtö tunnin ja 20 minuutin kuluttua. Smirnov tutki karttaa. Reitti kulki metsän halki, sitten seurasi noin 2 kilometrin avoin osuus ja sen jälkeen taas metsää. Avoin osuus oli riski. Kukkulalla oleva saksalaistykistö voisi moukaroida kolonnaa. Ilmasuoja, hän kysyi. Pyydetty, eivät lupaa mitään. Selvä. Se oli yksi sodan vakioista. Pyydetty ei tarkoittanut luvattua. Ilmavoimat toimivat omien prioriteettiensa mukaan, eikä 6 vaunun panssariryhmä välttämättä ollut tärkein kohde juuri sillä hetkellä. Kysyttävää. Ei. Mene valmistautumaan. Smirnov astui ulos. Hän pysähtyi ovelle ja sytytti savukkeen. Hän poltti harvoin, vain tällaisina hetkinä, kun tehtävä oli saatu, mutta aikaa vielä oli. Hän katseli vaunujaan katoksen alla. Ammustäydennys oli päättynyt. Gromov sulki hyllyn luukun. Petrenko puhui jotain Sasonoville. Tämä kuunteli ja nyökkäili. Kravtsenko makasi varjossa vaunun alla. Ei tehnyt töitä, makasi vain silmät kiinni. Mekaanikot osaavat nukkua missä ja milloin tahansa. Se kuuluu ammattitaitoon. Volkov käveli Smirnovin luo. Kuulitko? Kuulin. Tunnin ja 20 päästä. Se avoin osuus on ikävä. On se, Smirnov myönsi. Mennään siitä nopeasti. Jos tykistö ei osu. Jos. Volkov nyökkäsi. Hän hyväksyi tuon jos-sanan yhtenä työhön kuuluvana muuttujana, ei huolenaiheena. Huoli ei auttanut ylittämään avoimia osuuksia nopeammin. Smirnov poltti savukkeen loppuun. Hän istui vaununsa kannelle ja otti esiin sotapäiväkirjan, kuluneen, vahakannaskantisen vihkon. Hän avasi sen tämän päivän kohdalta ja kirjoitti. Päivämäärä, toiminta-alue, tuhottu, 3 Panther-tyyppistä raskasta panssarivaunua. Omat tappiot ei ole. Ammuksen kulutus, yhteensä 5 panssarigranaattia joukkueelta. Alustavauriot. Vaunun numero 1, vasemman takatelapyörän kumikehässä halkeama. Korjattu miehistön voimin. Operaation kesto 11 minuuttia. Siinä kaikki. Ei yhtäkään turhaa sanaa. Sotapäiväkirja ei ole paikka kuvailulle. Vain faktoja, vain numeroita, vain tuloksia.
Tämä päiväkirja päätyisi myöhemmin pataljoonan esikuntaan, sieltä rykmentin esikuntaan. Operaatio-upseeri siirtäisi tiedot koontikartalle, 3 vihollisyksikköä, risteys hallussa, sivusta suojattu. Jossain ylempänä nämä luvut päätyisivät tilanneraporttiin, kasvottomaan, kuivaan, usean tiheään kirjoitetun sivun mittaiseen tekstiin. 3 pantteria, rivi raportissa. Smirnov sulki päiväkirjan ja pani sen karttalaukkuunsa. Petrenko tuli luo ja istui viereen. Uusi tehtävä, hän kysyi. Tunnin ja 20 päästä lähdetään. Minne? Kukkulalle, Lvivin itäpuolella, sivusta kierto. Petrenko oli hetken vaiti. Siellä on se avoin osuus, hän sanoi. Se ei ollut kysymys, se oli toteamus. Hänkin oli nähnyt kartan kulkiessaan esikunnan ohi. On. Noin 2 kilometriä. Mennäänkö kovaa? Kovaa. He eivät puhuneet siitä enempää. Petrenko kaivoi rintataskustaan kirjeen, rypistyneen ja monta kertaa luetun. Hän avasi sen. Hän ei lukenut nopeasti. Hän katsoi rivejä ja hänen kasvonsa olivat tyynet, sulkeutuneet. Kirje kotoa. Mistä? Sitä Smirnov ei tiennyt eikä kysynyt. Jokaisella oli oikeus omaan hiljaisuuteensa. Hän luki, taittoi kirjeen ja pani sen takaisin. Vaimo kirjoittaa, hän sanoi yllättäen. Tytär kävelee jo. Kuinka vanha hän on? Vuosi ja 2 kuukautta. En ole nähnyt häntä vielä. Smirnov ei vastannut heti. Hän ei tiennyt, mitä sellaisessa tilanteessa kuuluisi sanoa. Ei siksi, ettei hän olisi ajatellut asiaa, vaan siksi, että sanat olivat siellä turhia. Näet vielä, hän sanoi lopulta. Se ei ollut lupaus, ei lohdutus, vain toteamus. Petrenko nyökkäsi. Hän otti sen vastaan juuri niin kuin se oli sanottu. Ladon suunnalta kuului Kravchenkon ääni. Mekaanikko oli herännyt ja sanoi jotain Gromoville, joka vastasi lyhyesti. Sitten naurua. Vaimeaa, nopeaa. Mistä? Sitä ei kuulunut. Se oli myös osa tätä päivää. Taistelun jälkeen, 2 tehtävän välissä. Lyhyt hetki, jolloin voi puhua jostain sotaan liittymättömästä. Tyttärestä, joka jo kävelee. Teestä, joka on jäähtynyt. Telapyörästä, joka kestää. Pieniä kouriin tuntuvia asioita. Ne pitivät ihmiset koossa varmemmin kuin mitkään suuret sanat. Smirnov katsoi kelloaan. Lähtöön oli 50 minuuttia. Lepää, hän sanoi Petrenkolle. Sitten mennään. 50 minuutin kuluttua tuli käsky. Ei tunnin ja 20 minuutin, vaan 50 minuutin kuluttua. Aika tiivistyi. Tilanne oli muuttunut. Saksalaiset olivat alkaneet vetäytyä Kukkulalta arvioitua aiemmin, ja oli painettava päälle heti ennen kuin vetäytyminen muuttuisi järjestäytyneeksi irtautumiseksi. Selivanov tuli itse, ei lähettänyt lähettiä. Smirnov. Lähtö nyt. Ryhmä on jo tiellä. Selvä. Muuta ei sanottu. Kravchenko käynnisti moottorin ensi yrittämällä. Hän ei ollut nukkunut, makasi vain, ja oli kuullut Selivanovin askeleet jo ennen kuin tämä ehti avata suunsa. Mekaanikot vaistuavat alkamishetken samalla tavalla kuin he tuntevat vian alustassa. Jonkin sellaisen kautta, jolle ei ole täsmällistä nimeä. Petrenko pani kirjeen pois, veti kypäräpuhelimen päähänsä ja sukelsi torniin. Gromov otti lataajan paikan. Tottuneella liikkeellä hän laski kätensä hyllyn ensimmäisen ammuksen päälle. Panssarigranaatti, kuten aina ensimmäisenä. Volkov oli jo liikkeellä. Hänen vaununsa tuli ulos katoksesta ja kääntyi tielle. Sasonov piti kierrokset tasaisina, ilman nykäisyjä. Smirnov otti paikkansa ja sulki luukun. Joukkue, perässäni. Välimatka 50 metriä. Nopeus, suurin mahdollinen maastovauhti. He siirtyivät tielle ja asettuivat kolonnaan. Kärjessä 2 vierasta vaunua toisesta komppaniasta, sitten Volkov, sitten Smirnov ja lopuksi 2 muuta vaunua peränpitäjinä. 6 T-34.
Niiden perässä jalkaväen kuorma-autot, pöly ja moottoreiden jylinä. Kolonna liikkui nopeasti. Metsätien molemmin puolin oli tiheää, koivua, haapaa, paikoin mäntyä. Aurinko oli jo kääntynyt iltapäivän puolelle, varjot lankesivat itään. Tie oli rikki, urat olivat syvät ja reunat murenevat. Kravtšenko piti vaunun urien välisellä harjanteella, missä maa oli kovempaa. 7 kilometriä aukealle osuudelle. Smirnov laski aikaa. 7 kilometriä rikkoutuneella tiellä. 15-17 minuuttia. Sitten 2 kilometriä avointa peltoa. Siellä nopeutta voisi nostaa. Kova maaperä, kuivaa, elokuu. Mutta aukea paikka on aina aukea paikka. Hän otti radioyhteyden kärkivaunuihin. 1, täällä Haukka 2. Kun pääsemme pellolle, suurin nopeus, ei pysähdyksiä. Pitäkää välimatkat, mutta älkää lähentykö. Alueelta poistuminen on ensisijaista. Selvä, Haukka 2. Metsä harveni. Puut väistyivät vähitellen. Ensin enemmän valoa, sitten pensaikkoa, sitten reuna. Ja siinä se oli. Pelto. Smirnov näki sen johtajan kupolin kautta. Leveä, loiva, reunoilla harvakseltaan pensaita. Kukkula lännessä, selkeä harjanne noin 4 kilometrin päässä. Sieltä saksalaistykistä toimi, jos he olivat vielä siellä. Kravtšenko, nopeus, maksimi. Diesel karjaisi. Vaunu loikkasi eteenpäin, muuksi sitä ei voinut sanoa. Se nimenomaan loikkasi, kun telaketjut purivat kovaan maahan ja sinkosivat 40 tonnia terästä liikkeelle. Smirnov painautui istuimen selkänojaa vasten. Kärkivaunut etenivät jo täyttä vauhtia. Niistä nouseva pöly kohosi korkeina pilvinä. Volkov piti välimatkan. Peräpään vaunut pysyivät mukana. Ensimmäinen kilometri. Hiljaisuus. Siis ilman tykisten räjähdyksiä. Vain moottoreiden jylinä, rungon iskut epätasaisuuksissa ja pöly tähystysraoissa. Smirnov tuijotti kukkulaa. Ei välähdyksiä. Saksalaiset olivat vaiti. Ehkä he olivat lähteneet. Ehkä he odottivat oikeaa hetkeä. Ehkä heitä ei ollut siellä lainkaan. Tiedustelu oli joskus tapahtumista jäljessä. 1,5 kilometriä. Komentaja, Petrenkon ääni. Välähdys kukkulalla, harjanteesta vasemmalle. Näin. Ammus osui 300 metriä kolonnan eteen, oikealle, meni pitkäksi. Räjähdys nostatti maapatsaan, sirpaleet suhisivat sivulla. Haarukointia. Seuraava on tarkempi. Kravtšenko, vasempaan 10 astetta, älä hidasta. Vaunu kääntyi hieman vasemmalle. Smirnov otti radioyhteyden. Kaikille, väistö vasempaan, pitäkää vauhti, ei pysähdyksiä. Toinen ammus osui lähemmäs, noin 150 metrin päähän, kolonnan vasemmalle puolelle. Saksalainen ampuja teki haarukointia. Ensimmäinen pitkäksi, toinen lyhyeksi. Kolmas osuisi kohdalle. Kravtšenko, oikealle, kierrokset tappiin. Vaunu heilahti oikealle. Väistö täydessä vauhdissa. Telaketjut kirskuivat, runko vaappui. Kolmas granaatti iskeytyi siihen, missä kolonna oli ollut 0,5 sekuntia aiemmin. Smirnov ei katsonut räjähdystä. Pitäkää vauhti, vielä 400 metriä metsään. 400 metriä täydellä vauhdilla, alle minuutti. Mutta minuutti korjatun tykistötulen alla ei ole minuutti. Se on erillistä, venyvää aikaa, jossa jokainen sekunti painaa eri tavalla. 4. ammus. Pitkäksi. Saksalainen ampuja kadotti korjauksen kolonnan väistöliikkeen jälkeen. Metsä lähestyi. Kärkivaunut ajoivat jo puiden suojaan. Nopeus laski, mutta ne olivat suojassa. Volkov niiden perässä. Smirnov seurasi. Metsä nielaisi vaunun. Oksat piiskasivat tornia, telaketjut pureutuivat pehmeään maahan. Smirnov oikaisi suunnan ja hidasti vauhtia. Peräpää metsässä, hän kysyi radiolla. Kaikki metsässä, ääni vastasi takaa. Ei tappioita. Selvä.
Hän nojasi selkänojaan ja hengitti ulos. Aukea jäi taakse. 4 saksalaista laukausta. Ei yhtäkään osumaa. Se oli nopeuden ja taitavan manööverin tulos, ei tuuria. Tuuria on se, kun ei liiku eikä tule osumaa. Kun liikkuu oikein, se on työtä. Kolonna jatkoi matkaa. Metsä seisoi taas molemmin puolin. Tie kaartoi pohjoiseen kiertäen Kukkulan lännestä. 3 kilometrin päässä oli nousu aseman sivustalle. Siellä jalkaväki jalkautuisi ja vaunut tukisivat. Smirnov kysyi tilannetta kärjestä. 1. Mitä edessä? Toistaiseksi puhdasta. Tiedustelu ilmoitti, saksalaiset aloittivat vetäytymisen Kukkulalta 20 minuuttia sitten. Jälkijoukko pidättelee. Jälkijoukko. Kuinka vahva? Arviolta 2 tykkiä. Ehkä jalkaväkeä panssarinyrkkien kanssa. Panssarinyrkki. Se muutti taktiikan. Metsässä, lähitaistelussa, yksittäinen panssarinyrkillä varustettu jalkaväkimies oli vaarallisempi kuin Panther avoimella pellolla. Kantama oli 30 metriä ja T-34 panssari lävistettiin läpi asti. Kaikille. Jalkaväki kärkeen kosketuksessa. Vaunut eivät mene metsään ilman jalkaväen suojaa. Selvä. Jalkaväen kuorma-autot tulivat perässä. Jalkaväen luutnantti. Smirnov ei tiennyt hänen sukunimeään, oli nähnyt vain vilaukselta lähdössä. Kuuli käskyn radistinsa kautta. Kuuli ja vahvisti. Kolonna hidasti vauhtia. Metsä tiheni. Vanhaa metsää, korkeita mäntyjä, aluskasvillisuus harvaa. Hyvä näkyvyys runkojen välissä, 30-40 metriä. Se antoi mahdollisuuden huomata vihollisen jalkaväki ennen kuin se pääsisi ampumaetäisyydelle. Ehkä. Smirnov avasi luukun, nousi tähystämään tornista ja katseli eteen sekä sivuille. Tuuli oli vastainen. Se toi mukanaan männynpihkan tuoksun ja jossain siinä, tuskin havaittavana, savua. Palavaa puuta tai palavaa kalustoa. Tältä etäisyydeltä sitä ei erottanut. Edessä kolonna pysähtyi. 1. Miksi seis? Tie poikki, kaadettu puu, keinotekoinen, sahattu, ei myrskyn kaatama. Este. Saksalainen jälkijoukko toimi ohjekirjan mukaan. Tie poikki, aseman valinta, odotus. Jalkaväki kärkeen, Smirnov käski. Vaunut seisovat. Ei liikuta ennen kuin jalkaväki on puhdistanut sivustat. Se oli tauko. Pakollinen, oikea. Smirnov seisoi tornissa ja kuunteli metsää. Jossain edessä jalkaväki eteni jo puiden välissä. Varovasti, lyhyin syöksyin. Kaukaa ei kuulunut mitään, vain metsä. Sitten lyhyt sarja konepistoolilla. Tauko. Toinen. Ja taas hiljaisuus. 7 minuutin kuluttua jalkaväen luutnantin ääni radiossa. Sivustat puhtaat, 2 panssarinyrkkimiestä eliminoitu. Tykit hylätty vetäydyttäessä, eivät ehtineet viedä pois. Tie on auki 3 minuutin kuluttua. Selvä. Smirnov istui takaisin paikalleen ja sulki luukun. Kravchenko, 3 minuutin päästä, eteenpäin. Selvä. Mekaanikko piti moottorin tyhjäkäynnillä ja odotti. Hän osasi odottaa. Sekin on osa työtä, eikä se helpoin osa. Puu saatiin tieltä nopeasti. Jalkaväki puski sen ojaan. Kolonna lähti liikkeelle. Kukkula oli jo lähellä. Kukkula vallattiin ilman vaunuja. Jalkaväki koukkasi sivustaan sillä aikaa, kun kolonna odotti metsässä. Saksalainen jälkijoukko ei kestänyt kauan. 2 hylättyä tykkiä, muutama asema hätäisesti kaivetuissa poteroissa, jälkiä nopeasta vetäydymisestä länteen. Kun vaunut nousivat harjanteelle, siellä oli jo omia. Jalkaväen luutnantti poltti savuketta istuen saksalaisen ammuslaatikon päällä ja katseli alla olevaa laaksoa. Puhdasta on, hän sanoi Smirnoville ilmeettömästi. Näin. Smirnov seisoi vaunun kannella ja katsoi länteen. Laakso avautui laajana, peltoja, metsikköjä, horisonttiin katoava tie. Siellä kaukana häämättivät katot,
Lvivin esikaupungit. Kaupunkiin oli linnuntietä noin 18 kilometriä. 18 kilometriä. Vuonna 1941 neuvostojoukot kulkivat nämä samat 18 kilometriä vastakkaiseen suuntaan, itään, iskujen alla. Nyt suunta oli muuttunut. Se ei ollut metafora, se oli sodan maantiedettä. Volkov nousi viereen ja katsoi samaan suuntaan. Matkaa on vielä, hän sanoi. Päästään perille. Kuten tänä aamuna. Kuten tänä aamuna. Se oli tyhjentävä keskustelu tulevaisuuden näkymistä. Smirnov laskeutui vaunun päältä ja käveli pitkin asemia. 2 hylättyä saksalaista 75 millistä panssarintorjuntatykkiä. Hyviä aseita. Miehistöt olivat hylänneet ne kiireessä, ehtimättä tehdä niitä käyttökelvottomiksi. Lukot olivat paikoillaan ja tähtäimet ehjinä. Se oli saksalaisen jälkijoukon virhe. Sellaisista virheistä lopputulos rakentui. Tykkien vieressä oli hylättyjä ammuslaatikoita, kaasunaamarilaukkuja ja jonkun kypärä. Perääntymisen pientä romua. Saksalaiset lähtivät nopeasti, liian nopeasti viedäkseen mukanaan mitään ylimääräistä. Smirnov palasi vaunulle, otti esiin sotapäiväkirjan ja kirjoitti. Kukkula vallattu, 2 vihollisen tykkiä vallattu, ei tappioita, kellon aika. Taas kuivia rivejä. Taas faktoja ilman kuvailua. Jossain rykmentin ja myöhemmin armeijan esikunnassa nämä faktat muuttuisivat riviksi tilanneraporttiin. Kukkula se ja se, vallattu silloin ja silloin, ei tappioita. Sitten seuraava rivi, seuraava tavoite, seuraava tulos. Soota näytti esikunnan asiakirjoissa taulukolta. Rivejä ja sarakkeita, numeroita. Smirnov sulki päiväkirjan. Petrenko istui panssarilla, taas kirjeen kanssa. Hän ei lukenut. Piteli vain sitä käsissään ja katsoi laaksoon. Ajatteletko kotia? Kysyi Smirnov. En, vastasi Petrenko. Ajattelen sitä, että huomenna ajetaan taas jonnekin. Ajetaan. Ja ylihuomenna. Ja ylihuomenna. Petrenko taittoi kirjeen ja pani sen pois. Se on normaalia, hän sanoi. Ajattelen vain. Smirnov ei vastannut. Vastausta ei tarvittu. Petrenko ei kysynyt, hän totesi. Ero oli tärkeä. Lännestä kuului kaukainen jylinä, omaa raskasta tykistöä. Muutamat tykit toimivat metodisesti, tasaisin väliajoin. Siellä, horisontin takana, hyökkäys eteni. Laajana, monikerroksisena, useaan suuntaan samanaikaisesti. Pieni episodi metsässä pisteen 47 luona oli yksi 10 vastaavista episodeista, joita tänä aamuna tapahtui satojen kilometrien pituisella rintamalla. 3 pantteria, 1 asema, 11 minuuttia. Samaan aikaan toisaalla muut joukkueet tekivät omaa osaansa. Muut ampujat painoivat laukaisinta. Muut mekaanikot pitivät vauhtia yllä tulen alla. Muut johtajat valitsivat asemia ja antoivat lyhyitä käskyjä. Kyse ei ollut yhden joukkueen sankariteosta. Se oli armeijan työtä. Radiosta kajahti uusi käsky puoli tuntia Kukkulalle saapumisen jälkeen. Päivystäjän ääni oli tasainen, ilman painotuksia. Haukka 2, siirtykää päävoimien yhteyteen. Reitti, tietä pitkin Mala ja Krynisan kautta länteen. Annan kokoontumispaikan koordinaatit. Smirnov kirjoitti koordinaatit ylös. Selvä, siirrytään. Vaunuihin, hän sanoi joukkueelle. Miehistöt nousivat vaunuihin sanaakaan sanomatta. Luukut kolahtivat kiinni. Dieselit käynnistyivät. Smirnov otti paikkansa. Hän katsoi johtajan kupolin kautta länteen. Viimeinen silmäys laaksoon ja kaukaisiin kattoihin ja sulki luukun. Kravchenko, eteenpäin. Vaunu lähti liikkeelle. Kukkula jäi taakse. Metsikkö, pelto, taas metsää. Tien länteen. Se sama, jota pitkin he olivat kulkeneet tunti sitten tykistä tulessa. Nyt he kulkivat sen rauhassa. Saksalaiset tykit olivat vaiti. Kukkula oli neuvostojoukkojen hallussa. Se oli myös aamun taistelun tulos.
välillinen, mutta suora. Ne 3 tuhottua pantteria eivät päässeet risteykseen. Risteys jäi neuvostojoukoille. Risteys turvasi kolonnan liikkeen tätä tietä pitkin. Kolonna valtasi Kukkulan. Kukkula avasi tien Laaksoon. Ketju. Jokainen lenkki pitää seuraavaa. Smirnov ei ajatellut tätä. Ei siksi, ettei olisi ymmärtänyt, vaan siksi, ettei sen ajattelemiseen ollut juuri nyt syytä. Hänen tehtävänsä oli johtaa joukkue kokoontumispaikkaan. Sieltä hän saisi seuraavan käskyn. Täyttäisi sen. Sitten taas uusi käsky ja vielä yksi, kunnes se loppuisi. 16 vuotta myöhemmin panssarijoukkojen koulutuskeskuksen salaisessa opetusmateriaalissa julkaistaisiin analyysi tästä taistelusta. Väijytys metsäristeyksessä, heinäkuu 44, 2 T-34, 85 3 pantteria vastaan, ilman nimiä, vain taktisena kaaviona. Nuolia, asemia, etäisyyksiä, aikaa. Puolen sivun johtopäätös ristiintulen käytöstä, kylkipanssarin haavoittuvuuden hyödyntämisestä ja ensimmäisen laukauksen merkityksestä. Kuiva analyysi kuivasta taistelusta. Saksalainen vaunu oli monimutkaisempi, kalliimpi ja tietyissä olosuhteissa tehokkaampi. Se on totta. Mutta sota ei koostu yksittäisistä ihanteellisista olosuhteista. Sota on metsäteitä, soisia painanteita, miehistäjä, jotka eivät viikkoihin tule ulos vaunuistaan, mekaanikkoja, jotka vaihtavat telapyöriä pimeässä, ja ampujia, jotka pidättävät hengitystään laukaisuhetkellä. Näissä olosuhteissa yksinkertainen, luotettava ja helposti korjattava vaunu osaavan miehisten käsissä voitti monimutkaisen, kalliin ja oikuttelevan. Ei aina, mutta tarpeeksi usein, jotta siitä tuli säännönmukaisuus. Panther ei hävinnyt T-34. Se hävisi päätökselle, joka tehtiin 30 sekunnissa metsätien varrella, kun Smirnov seisoi vaunun kannella kartta kädessään ja laski etäisyyksiä pensaikosta tielle. 30 metriä pähkinäpensaaseen, 150 tielle. 2 aseman välinen kulma, noin 70 astetta. Se riittää ristiintuleen. Kaikki muu oli toteutusta. Kolonna saapui kokoontumispaikkaan kello 14.30. Päävoimat seisoivat tienhaarassa. Vaunuja, kuorma-autoja, tykinvetäjiä, esikunta-autoja. Suurta liikettä, paljon ihmisiä, moottoreiden jylinää joka puolella. Smirnov pysäytti vaununsa osoitettuun paikkaan ja sammutti moottorin. Kravtsenko kiipesi ulos ensimmäisenä, kiersi vaunun ja kyykistyi telapyörien viereen tarkistamaan juuri sen vasemmanpuoleisen takapyörän. Halkeama oli tallella, se ei ollut kasvanut päivän aikana. Kestää, hän sanoi. Kuulen, vastasi Smirnov. Petrenko hyppäsi panssarilta ja venytteli. Hän katsoi Volkovin vaunua, joka pysähtyi viereen. Hengissä, hän sanoi. Se ei ollut huudahdus. Toteamus. Sama kuin aamulla, vain nyt illalla. Gromov pyyhki käsiään trasseliin. Hän katsoi auringonlaskuun. Taivas lännessä oli punainen ja horisontin yllä leijui tummia savujuovia. Jonkun taistelu jatkui siellä. Huomenna taas, hän sanoi. Huomenna taas, Petrenko myönsi. Smirnov otti sotapäiväkirjan ja avasi sen tämän päivän kohdalta. Siellä oli jo useita merkintöjä aamusta iltaan. Hän kirjoitti viimeisen rivin. Saavuttu kokoontumispaikkaan. Ei tappioita. Kalusto kunnossa. Hän sulki vihkon ja pani sen karttalaukkuunsa. Länsi paloi auringonlaskun ja vieraiden tulipalojen loimussa. Vaunut seisoivat rivissä. Dieselit jäähtyivät ja metalli naksahteli jäähtyessään. Sota ei loppunut. Se vain siirtyi seuraavaan tavoitteeseen. Sinne, minne he huomisaamuna suuntaisivat.